YouTube! Täällä on Exogamer! Tänään pelataan yhtä hyvää peliä. Nimi on Five Nights at Freddy's 3. Joo. Mut odottakaapas vielä pikku hetki. Joo, kävin äkkiä tossa, melkein se on mun näköinen tablettikin. Joo, ja kaikki Five Nights at Freddy's tekijät on siis Scott Gafton. Ja tämä on tullut 2015. Ja Five Nights at Freddy's 2 2014 ja 1 2013. Ja jos jotkut ei tiedä miten kaikki pelit saa ilmaiseksi ladattua, niin kuin tämäkin, niin minä laitan sen tonne scrippiin ja sitten sieltä voitte katsoa sen. Joo, mut eiköhän aloiteta. Ja älkää välittekö tosta taustamusiikista, se loppuu kohta, jos te edes kuulette sitä. Niin, ja tässä on ihan hyvät grafiikat, mut mun mielestä ykkönen on kaikista hyvin tai paras. Niin. Ei jaksa kuunnella. Eikä välittäkö tästä lagista, jos tulee. Ja tosiaan tässä on nää kaikki error-jutut. Tässä on edellinen ja sitten täällä on kamera. Tänne voi kutsua sitä tänne päin. Oliko se siis lähde? Taisi olla. Niin muuten, sillä eikä tässä edes kulu toi akku. Sen tilalla on toi noi errorit. Paistaa silmiin toi aurinko tuolta. No niin, se taustamusiikki loppu. Ja odottakaa, laitan näkkiä verhot kiinni. Noin. Mene muualle. Mä tykkään susta. Ja oliks se tuolla? Ja tässä voi niin hirveän hyvin säikähtää, että ei mitään rajoja. En voiko eikä pelata tätä koko peliä. Mä tiedän, että tää on lapsellinen peli, mutta oikeesti tää on kolmonen on niin pelottavaa. Niin jotkut kommenttasi jotkut. Pelkuri! Mua ei kiinnosta. Mene, hui. Kyllä toi oi siis. Joo, kohta päätään läpi tää eka naitti. Ja montakohan naittia tässä oli? Yli 6. Ja 1 AM. Ei onko 2? Siis mä oon niin, siitä on niin kauan, että ennen kuin mä vielä kauan, viimeksi mä pelasin Five Nights at Freddy's, siis mä en muista montakaan, pitikö olla 5 tai 6, jompikumpi. Ei se olisi 7 aina ollut. Tähänkin tosta tulee. No hoi. Joo. Ja mulla oli ennen yksi kanava. Ne videot lagi, koska mä nyt kuvaan tabletilla. Niin kun mä pidin ilmassa, kun sitä tablettia niin pidin ilmassa sitä tablettia helppoa. Joo, mut ottakaa, päästiin kakkosnaittiin. Tuon aivan kohta. Joo, nonni.
No tämä. Tää on niin epin. Mangust Quest. Eiku mikä ihme mangusti. Ei! Mangus. Ankeli. Jee. Jee, tällaga. Hei aivan joku. Mikä toi oli? Huhhuh. Nyt voitais kuunnella tätä. No, heippa mies sielläkin, okei. Joo, se paljon näkyy toi Bonnie Freddy. Ja toi on noin piirustuksia. Ui saakeli. Mä en uskalla katsoa, mä nousin seisoo. Saastaa. Nyt mä seison tässä. Mene muualle. Haluatko se ousta? Noniin, mä kokeilen istua. Nostan vähän penkkiä. Mä en näe kunnolla, se on hyvä juttu. Se on hyvä juttu. Nyt mennäänkin tänne. Hello. Kauanko sä siinä aiot höpöttää? Mene. Jos mä muistin värittää toi nappula, tarkoittaa, että menee pois. Ei äänet kyllä kuulosta hyvältä. Okei, rauha. Ei yhtään hyvältä. Miksi tää on menee näin hitaasti? Nyt mä aukasen verran, kun täällä on pello niin pimeet. Nyt äkkiä! No mä en näe ketään, onks tuo? Mene. Pitää lähettää taas viesti. Ui saasta! Okei. Eipäs. Mä en voi kestää tätä. Noniin, nyt mä kävelen. Täällä lankaa. Se on siinä! Se on siinä! Nyt se vaikka. Se on siinä! Lähtikö se? Ei saasta. Kiva. Siis mä en oikeesti esitä, että mä pelottais. Mua oikeesti. Tää on niin rasittava tää 3. Tässä on vielä näin niin hirveen sika pelottavia. Siltikin kohta, jos on Bunny tai Foxilla sinne. Lää!
tää video on mennyt? Olisiko sitä vähän lyhyempi tehdä? Jo mennyt 10 minsaa. Onko... Missaasta? Toi loppu oli niin hyvä. Joo! Täällä oli Exogamer. Eikö tää Freddy's 3 osa ollut tässä? Palataan seuraavan osan parissa. Moi moi! Moi!